Tervetuloa jälleen kerran tänne mökin maisemiin tai suvun maatilan maisemiin. Eli täällä olisi tarkoitus kuvailla lyhyttä pätkää nyt taas. Eli videoiden taustalla on näkynyt jos jonkinlaista härveliä. Eli esimerkiksi tässä on mun vaarin vanha lada, joka on seissyt tuo samalla paikalla aika pitkään, mutta nyt se on tässä vuosi pari sitten siirretty tänne vähän sivuun. Eli se oli ennen keskellä näin nyt ihan, mutta siis aika keskeisellä paikalla tuolla talolla ja se oli aika ruma, niin nyt se on siirretty tänne säilöön. Se on pressun päälle ja se ei ihan kauheasti sinä ruostu. Enempää se ei voi ruostua, kun se kerkesi ruostua siinä edellisessä leposijassaan, mutta videon aihe olisi niin kuin lyhykäisyydessä näytti, että mitä tälle Volvolle kuuluu. Eli tää nyt on seissyt täällä ja tämäkin totta kai pressun päällä, ettei ala pohja ruostumaan. Eli se on tärkeää, että kun näet säilöä, niin vaikka nyt ei ole saanut sitä katokseen, niin ei ole ainakaan pohja siitä ruostunut. Mä tosiaan täällä ajelin silloin, kun mä sain sen poikkeusluvalla ajokortin 2018 syksyllä, mutta ei tää ollut mulla ajossa, kun oliko edes kuukauttakaan, ja sitten tuli vaihdettua autoa, ja oli aika surkea bemari, ja no sitten olikin saappi, ja se toimii edelleenkin, eli ne ruotsalaiset autot ei ole ainakaan toistaiseksi tuottanut juuri pettymystä. Eli mä sain tän mun kummitädiltä tän auton, ja itse asiassa arvatkaa mitä, tää on ensimmäinen auto, minkä kyydissä mä oon ikinä eläessäni istunut, eli silloin kun mä oon aikanaan syntynyt vuonna 2001, niin isällä on ollut silloin tää auto, eli hän oli ostanut tän niinku vähän käytettynä, ja auto oli silloin parin vuoden ikäinen, kun mä synnyin. Ja tämä on ensimmäinen auto, minkä kyydissä mä oon ollut, kun pääsin kyydillä pois sieltä sairaalasta sitten kotiin jo. En toki muista sitä silloin, koska mä olin juuri vasta syntynyt silloin, mutta niin se tarina vaan menee. Ja sitten tosiaan oli mun iskän siskolla, eli siis mun tädillä, kummitädillä. Hän sitten antoi tämän meille, kun hän hankki uudemman mallisen samanlaisen S40 Volvo. Ja mä täällä jonkin verran ajelin, en muista montako, joku 3000 kilometriä. Tää on ihan manuaali, etuvetonen, 115 heppaa, vapaasti hengittävää kone ja kaikenlaista. Avain taitaa olla virtalukossa, mutta ei tapahdu mitään, koska akku on totta kai pois, että ei vaan hajoo, niin tää on täällä nyt seisoskellut. Jotain mä tänne yritin vaihtaa, oliko se nyt se vilkkurelle tai joku, niin tossa on pari muovin palasta nyt irti ja vähän on siinä enää vielä karkkipussia lattialla ja kaiken näköistä, mutta siis ei tässä autossa niinku muuta, että täällä on laitettu joku 234 000 tai jotain ja ihan hyvät alkuperäiset paperit löytyy kaikkia, huoltokirjat on ja kaikkia. Ja mutta niin kuin varmaan huomaatte, siinä onkin ilmeisesti vähän hometta alkanut jo muodostua pikkuhiljaa tämän sisustaan, eli jos tämän vielä ajoa haluaisin, niin täytyisi tällä jotain keksiä. Toi onkin jännä, koska toi tuleekin ihan yllättäen puolessa vuodessa ja vähän tämmönen pieni homekerros, mutta ei se nyt vielä vaarallista, että kyllä se nyt tässä ajoissa kun tekisin, niin saisi vielä putsattua, mutta kun tosiasia on, että tämmönen Volvo, missä on tollanen, onko se vilkkuongelma tai jotain, että se ei oikein niinku vilkut veinaa vilkkua, ne jää palaa pohjaa ja samaan, että radio ei oikein toimi, että tässä on pientä sähkövikaa, niin tätä ei saa oikein leimasta läpi sen takia, vaikka kaikki muu on oikeastaan aika lailla kodeksissa. Vähän on vaihelaatikossa jotain, että se lämpimänä menee aika huonosti pakki päälle tai jotain, mutta se nyt kuuluu tämmöiseen vanhaan autoon muutenkin. Mutta siis se syy, minkä takia tämä on jäänyt seisoon eikä tätä ole leimattu ja näin, niin on ollut se, että tässä on ollut tämmöistä aika ikävää sähkövikaa, jota ei ole, ainakaan me ei olla sitä paikallistettu toistaiseksi, eli ei ole sillä ollut käyttöä tällä autolla. Mutta ihan sellainen siisti, mähän tein tästä silloin 10 000 tilaajan kohdalla spesiaali videon oikein, kun Volvolla ajettiin, että tai esiteltiin Volvoa, että tää oli kyllä aika hieno. Ai niin, semmonen vika tässä oli, että kun paino hätävilkut, niin ne saattoi jäädä sellainen niin pohjaan, että siis ne vilkku tai jäi palamaan, mutta niitä ei saanut sitten enää pois. Et sitten kun paino uudestaan, niin sitten ne sammu hetkeksi ja sitten ne syttyi taas, niin sitten oli aina semmonen, että älä paina, ja sitten kun kaveri meni painamaan, ja sitten vilkkukin kaikki valot siellä. Mutta en tiedä, tämä on niinku ihan sellainen niinku siedettävä, ajettava ja on vähän nahkaa ja tuommoista, mutta puolinahkapenkit. Mutta toki tämä on manuaali, itse ajan mieluummin automaatilla, jep. Ja onhan tämä pieni, siis S40 korina on tosi pieni, että onhan tämä aika ahdas kippo. Mutta toisaalta tämä auto nyt ei niinku käytössä mitään maksanut, mutta toisaalta nyt kun sitä ei ole leimattu, niin arvoahan tällä ei myöskään juuri ole, että jos joku haluaa tämmöisen Vollen ostaa, niin voisin ehkä jopa myydä, mutta toisaalta en mä viitti tätä 20 alkaa myymään, kun se on sitten se vaiva on isompi kuin se voitto. Mutta tällainen kiesi täällä tosiaan on, että odottelee parempia päiviä. Täällä kun ei oikein tallitiloja ole, niin niitä on vähän huono sisällä säilyttää, mutta on nyt sentään toi pressu, ettei ala pohja ruostumaan. Ja vielä on jarrua ainakin kovana ja kaasu toimii ja kytkimessäkin on vähän tuntumaan. Katsotaan liikkuuko vaihelaatikko täällä. Ykkönen, tässä oli aina ongelma, että ykkönen kanssa meni vähän huonosti päälle, mutta kyllä tämä varmaan toimisi, että toistaiseksi niin kuin pienellä vaivalla, kun laittaisi vaan vilkut kuntoon, niin voisi olla ihan hyvä käyttöauto. En tiedä, mitä olette mieltä, onko kukaan korjannut S40 Volvon vilkkuongelmaa? Pitäisikö meidän melkein vielä vilkaista tuonne konepelli alle, missä täällä on? Vilkaistaanko konepelli alle vielä? Oho, toimii vielä nämä konepellijouset.
Eli akku sieltä ainakin puuttuu, mutta tällainen kone siellä tosiaan on, eli Volvon tommonen, montakohan sylinteriä tässä on. Siis voi sanoa, että tästä autosta ei muuta tiedä kuin, että tämä on nelitahtimoottori, tämä syö bensaa ja tässä on 115 hevosvoimaa eturenkaalta, tämä on ainakin joskus ollut. En osaa oikeasti muuta sanoa tästä autosta, mutta että olisiko toi neloskone ehkä. Ja siis näissähän oli jotain, no voitte kertoa kommenteissa, jos tiedätte, mutta että oliko tämä nyt Renaultin vai Mitsubishi vai minkähän moottori tämä oli. Mutta konetilalta on nyt ihan sillain suhteellisen siisti ja koneen pitäisi toimiakin, kun löisi vaan akun paikalleen. Pitäisi ehkä kenties joku päivä herätellä tämä henkiin, mitä olette mieltä, haluaisitteko nähdä siitä lyhyttä pätkää. Mutta joo, ei näitä autoja kannattaisi oikein pihalla varastoida, koska siellä menee sitten kaikki kasvusto alkaa kasvaa ympärille ja näin, niin se on vähän huono. Ja tuollakin on nämä vähän hometta jo, eli kyllä sille pitäisi nyt jotain tehdä, jos se meinaa vielä pelastaa tai muuta, se jää sitten tänne oman ojensa nojaan. Muistaakseni sieltä hajosi jostain toi vähän puskuri ja toinen, joo, tuolta näemmä hajosi vähän, kun tuli vedettyä se lintassa johonkin tyhjään raktorirenkaaseen, mikä oli tien varressa, mutta ei sinne muuten oikein mitään isompaa ole, että vanha auto, mutta ehkä sitä käyttöauto voisi tehdä, vaikka ihan mopohan se on. Ja isoin ongelma tässä oikeastaan aluksi oli, että miksi mä vaihoin tänne, niin oli se, että kun ei ollut vetokoukkua. Mutta toisaalta ei ollut siinä seuraavassakaan autossa, että en tiedä, oliko se oikeasti mikään peruste. Vähän on nämä maalikin alkanut haalistua jo, mutta onko tämä nyt 2000 vai 99 malli, niin ei mikään ihme. Mutta sellainen on nyt ton Volvo S40 nykyinen kunto. Katsotaan, jos se laitettaisiin joku päivä taas toimimaan, mutta ihan suoraan sanoen, ei ole mikään kauhean ihmeellinen auto, että näitä on kyllä Suomi täynnä, mutta toimii se, että on sillä jonkin verran arvoa, mutta toki kun sitä ei ole katsastettu, niin ei sitä kyllä mitään omaisuutta ainakaan saa. Eikä sillä nyt mökkiautonakaan käyttöarvo oikein ole, kun meillä on täällä Nissan Micra ja sitten on myös Volkswagen Caddy. Mutta juu, mä pompin nyt pois täältä metiköstä ja palataan jokin päivä uuden videon merkeissä asiaan. Kiitti, hei!